Peli, Mika Jason. Ja se syy, minkä takia meillä on näin vittu pumpissa, on se, että tänään katsotaan kiistatonta klassikkoa. Me ollaan kaikki LucasArtsin kautta Tim Schafer LucasArts jointin setit katsottu nämä remasterit, ja nyt semmoinen yksi niistä potentiaalisesti odotetuimmista, ellei odotetuin. Game of the Tentaclen jälkeen. Kyllä, odotetuin. Dotin kanssa sanotaan sellainen niin suht koht neck and neck. On peli, joka tänään yytsitään läpi. Mutta niin kun kerron sen pelin nimen sulle, niin muista! Siinä just toinen syy, minkä takia meillä on niin vittu pumpessa! On se, että sun pitää laittaa nyt just allakkaan sun kalenteriin, missä muodossa se sulla onkaan. On se sit kirjana, kännykässä, seinällä. Tietokoneen ruudulla, seinällä, jossa raaputat ne ihos, hei. Se on sun juttus, ei ole keltäkään muuta pois. Memento-tyyliin joka ilta totoo, että ne ranteeseen. Jos sä teet niin, niin nyt pistä kuule neula surisee ja täräytät sinne, että 28-30.7.2017, eli heinäkuun viikonloppu, koska silloin olisi luvassa ei yhdet, ei kahdet, ei kolmet, neljät bileet jossain paikassa. Paikassa nimeltä. Tenten! Mut siihen palataan tuonempana. Tää on vaan tämmönen niinku pieni heads up. Mut nyt laitetaan heads up, heads down, eli ruvetaan nyökyttää hyvän Stygenderin parissa, koska siirrytään lähemmäs tonne baariin, joka taustanamme tällä hetkellä siintää. Ja tsekataan se peli, joka tosiaan niin kuin sanottu on varmasti ollut monien seikkailupelifanaatikkojen ja ylipäätään niin kuin klassisen hyvän videopelaamisen ystävien huulilla. Ylä- ja alasellaisilla jo pitkään antanut odotuttaa itseään, ja kyseinen pelihän on tietysti Full Throttle Remastered. Ja niin kuin arvata saattaa kyseessä, kun on sitten Double Finein bimban päälle ehostama tapaus. Mä en haluaisi puhua tuohon meidän Ben Throttlen päälle, mutta... Mutta jos on pientäkään epäilystä siitä, että onko asioita tapahtunut tässä, tämä on tosiaan ihan pelin alkua niille, jotka ei ole koskaan pelannut, niin jos on epäselvyyttä siitä, että onko tosiaan niin kuin töitä tehty, niin ei muuta kuin sormi. Pelaamme PC-versiota, löytyy myös plekkarille, painamme täältä F1:stä. Ja sitten kun toi vaihtuu tuosta. I know your plan. Sick. Pano. You're waiting for me to Uus. Die so you can take over my company. Uus. Toi fanakin näyttää tosi hyvältä. Näyttää. Mutta tosiaan tää on se alkuperäinen Full Throttle-setti, minkä saa tuolta ihan suoraan vedettyä päälle. Napin painalluksella sama juttu myös sitten pleikkaversiossa pystyy täräyttää ihan yksikantaan. Sitten toi tietysti vanha versio 4:3. Ja pikkasen katoaa tuosta noita detaileja ja on vähän enemmän pikseliä. Ei katoa detaileja, siinä on alkuperäiset detailit. Niin on alkuperäiset detailit, nimenomaan näin. Ja siis se on vähän tuommoista niinku kulmikkaampaa ja pikselöidympää, mutta siis hahmojen persoonallinen lukki kuitenkin pysyy sellaisenaan. Niin, ja tossa on piirretty ihan uutta kamaa tonne, niin se on asioita, mitä aikaisemmin ei näy. Kyllä. Mut siinä tosiaan meillä kaksi näitä olennaisia hahmoja. Tuossa vasemmalla on Colin Morrissey, pää hefe, ja oikealla puolella Rip Burger, eli kunno kyrpä, jonka äänenä muuten kuullaan kaikkien ääninäyttelijöiden sankari, eli Mark Hamill. Voima ääninäyttelyhommissa on hänen kanssaan vahva. Mutta sieltä tulee ja kuuminta, kovinta hottia. Mä voin tässä vaiheessa onnitella joko on Jackassia, mikä just tienasi sen $1.5 tästä YouTuben noista monetizationista, koska heti kun tää biisi rupesi soimaan, niin sieltä tuli automaattinen monetization. Kyllä. Just niinku striimeissäkin. Joo. Olkaa hyvä. Joo, olkaa hyvä. Hyvä Gone Jackals. Hyvää rallia löytyy täältä. Hyvää Stygenderia, hyvä peli. Mä painan ihan kiusoin ihan vaan sen takia, että saadaan taas fiilistellä. Täältä se näytti silloin back in the day, mutta nyt kun me saadaan sieltä kuvaan sankarimme Ben Throttle. Ja Full Throttle-peli. Sen lisäksi, että Full Throttlesta, niin kuin muistakin näistä
remastereista löytyy toi napin painalluksella toimiva version muunnos, mikä on mun mielestä ihan sika hyvä feature. Se oli tavallaan pääsi vielä enemmän oikeuksiinsa tuossa Day of the Tentaclessa, koska siinä on se parseri, siinä on vähän erilainen systeemi. Full Throttlessa, kun se tuli kuitenkin myöhemmin, se on tietyllä tavalla se niin kuin modernisoitu versio, että siinä on vähän erilainen, vähän simppelimpi käyttöliittymä. Pulmat on sillä tavalla vähän yksioikoisempi, vähän suoraviivaisempi. Tämä on niin kuin tietyllä tavalla tämä on niin. Tulette näkee tässä, varsinkin niille, jotka on pelannut aikaisemmin, niin Full Throttle on niin kuin, tommoseksi point-and-click-seikkailupeliksi tietyllä tavalla jopa vähän niin kuin fyysinen niin, tapaus. Tässä on niin paljon sitä budjettia ja aikaa, että nämä meni siihen just audiovisuaalisen puolen dusaamiseen. Että... Joo, ja siis paljon niin kuin sellaisia rytmitysjuhtuja pieniä, mitkä te tässäkin näette. Hyvässä ja pahassa, mä oon aina ollut itse huomannut, että mä oon vähän semmoinen niin kuin, mä oon semmoisessa tietynlaisessa ristiriidassa aina ollut Full Throttlen pelillisten arvojen kanssa, koska tää tarina on tosi hyvä. Tässä on aivan mielettömän hyvät ääninäyttelijät, tää on siis mahtavan näköinen. Oli silloinkin. Tää sinänsä on niinku, aika ei oo tätä järsinyt niin sillä tavalla, etteikö tätä pystyisi pelaamaan alkuperäisessä muodossaan ihan hyvin nykyään. Tää ei vaan oo menettänyt mitään. Pelillisesti mä en vaan koskaan ollut sitä mieltä, että tää on niinku lähimainkaan sitä niinku seikkailupelillistä parhaimmistoa, koska tässä on muutamia semmosia juttuja, mitkä on vaan tosi niinku jotenkin hölmöjä. Mut niin me palataan tässäkin mulkaisussa, ja loppujen lopussa kuitenkin tässä vaiheessa jo voidaan sanoa, että niinku Schaferille ominaista, niin on tää kyllä hyvä peli, ei sit niinku pääse yli eikä ympäri, ja ehdottomasti semmonen niinku kantateos, vaikka jos koskaan pelannutkaan, joka nyt, jos koskaan kannattaa pelata läpi, ihan senkin takia, että muutama muukin lisäjuttu tässä pelissä sitten on, tai siis tässä versiossa, joihin palaan, mutta annetaan tossa poikien vähän heittää läpyskää. Tää on toi Indiana Jonesin pikku Catherin mukaan nimetty baari. You better stay out here, Rip. This place is bikers only. Bikers only. All right. Who's the guy that drove over my car? What could possibly be taking so long? Maybe old man Corley got himself in trouble. Yeah, maybe they took the old guy out back and worked him over with a 2x4. An appealing notion, but improbable. More likely he's boring them to death with some tale of the glory days. But Malcolm, isn't that illegal? Not back then it wasn't. Who do you ride with these days? He rides with me. Although I'm sure he'd much rather be riding with your little club. I told you to wait out in the limo, Ripburger. Ja tää oli itse asiassa näitä semmosia ensimmäisiä tosi merkittäviä ääninäyttely tämmösiä turneita Mark Hamillille niin pelien maailmassa, missä se ihmiset olisivat, että hitto, tyypistä lähtee kovaa soundiin, koska tää oli siis ennen Arkham-sarjan pelejä, jossa tietysti Hamill on tullut tutuksi Jokerina, ja niin monilla oli vielä silloin niin Full Throttlen alkuperäisen julkaisuaikoihin hyvin tiukassa se... Et Mark Hamill on yhtä kuin Luke Skywalker juttu. Osaltaan myös hyvin suurelta osin sen takia, niin Mark Hamill on pystynyt tehdä paremmin uraa nyt ääninäyttelijän jälkikäteen, koska siis ei ole kasvot näkyvissä, ei ole sitä identifiointia siihen. Vaikkakin nykyään sitä näkee aika paljon vetämässä vähän semmoista Will Wheaton tyyppistä fanservice-juttua, niin kuin Flashissa esimerkiksi, joka on ihan sikahyvä sarja. Sitten tuli just toka kausi Netflixiin. Mä tykkään paljon. It's a good show. Mä en muista, mihin mä lopetin sen, mutta... That's bad news for all of us. He's not just a nice guy. He's also the last motorcycle maker in the country. Tervetuloa tänne apokalyptiseen dystopiaan. Kyllä. Ja tää tosiaan sijoittuu johonkin epämääräiseen aikaan tulevaisuudessa. 2XXX, jotain sinne päin. Minkä tietysti varmaan tosta leijuvasta autosta moni jo arvas, mutta If you want to buy muscle, you should go find the Rottweilers. The old man says it's the Polecats or nothing. Then I guess it'll have to be nothing. And that's your last word? That's it. Well, I'd like to make you just one final offer. Kablamo! Bonk. Se on kyllä tommonen koko vartalon kyrpä toi Ripburger. Todella. Rupee vituttaa aika kerta kun näkee. Se on ihan semmoinen niin kuin vahva penis.
that stuffed shirt actually thinks I'll leave him in control of Corley Motors when I go. Boy, is he in for a surprise. Hey, where's Ben going? Your colleague has decided to accept our generous offer after all. As a matter of fact, he's gone on ahead to scout out the route. He did? Well then, let's roll 'em, boys! Mitäs kumma. Ja sitten päästäänkin pikkuhiljaa peliin. Se antaa meille tossa tommosen kontrollisetin, mistä nähdään pikkasen noita juttuja. Pari semmoista tosi mielenkiintoista juttua, mitä oli tosiaan mainittua ton graffan lisäksi, mitä tästä remasteroidusta versiosta löytyy. Eli aata pohjassa, niin saatan kommentaarin päälle. Eli siellä on sitten Schäferin tippa ja muita tyyppejä. Samoin kuin oli tota Grim Fandangossa ja Dotissa. Tosi hyviä semmoisia. Varsinkin jos on pelannut niin kuin siis ihan pitkin poikin pelin läpi, niin se on tosi kiva kuunnella niitä kommentaarisettejä. Joo, ja siis varsinkin jos niinku olette mieltynyt siihen, että miten niinku me täällä nelinpelissä just niinku tuhotaan kaikki välipätkät länkyttämällä päälle, niin jos te haluatte pelin tekijöiden tekemään samaa, löytyy se. Mutta se on just kuitenkin semmoinen featuri, niin kuin mikä sanoit ihmisille, jotka on pelannut useamman kerran läpi, koska tämäkin on semmoinen peli, minkä aika moni pelaa melkein rituaaliomaisesti läpi. Tämä menee sinne Deus Exin ja muutaman muun kanssa, Morrowindin kanssa sinne, että aina kun joku mainitsee Full Throttlen, joku toinen asentaa sen. Se on. Tämä kuuluu siihen kanoniin, ollaan rehellisiä. Ja kommentari ja sitten Object Highlight löytyy. Eli se on uutta. Joo. Ei ollut aikaisemmin minkäännäköistä highlightia siinä alkuperäisessä Throttlessa. Eli toi Object Highlight on semmoinen juttu, mikä on ollut myös sitten nyt näissä muissa remastereissa, paitsi mun mielestä sitä ei kyllä tainnut. Mä en muista, laittakaa alas, jos muista, tätä nauhoittaessa mielestäni Grim Fandangos ei ollut. Dotissa oli. Se on mun mielestä hyvä ominaisuus edelleenkin, se tekee pelaamista jouhevampaa. Ja tietysti, koska peli, niin kuin kaikki nämä Double Finein pelit tullut nyt sitten Broken Ageista eteenpäin, niin totta kai julkaistua myös pleikkarille, joten täältä löytyy sitten myös suoraan padikontrollit. Tämä on hiirivetoinen seikkailupeli, jossa välillä on pikkusen toiminnallisempia modeja. Toimii ihan yhtä lailla padilla. Semmoisia minipelejä periaatteessa. Toimii vähintään yhtä hyvin padilla kuin Day of the Tentacle. Ellei jopa paremmin tiettyjä kohtia ajatellen, koska tulette näkemään. Anyway, tästä alkaa nyt peli. Ensimmäinen puzzle. Kyllä, ja tää oli semmonen juttu, mistä jo moni oli alkuun sillä, että hukaaks tää, niin meneks tää rikki? Ja sitten sille Hahaa! Boom shakalaka. Elikkä nythän me päästiin sieltä sitten ihmettelemään mä näytän nyt tosiaan ihan pelin alkuun, mennään tietty pätkä tästä, semmoinen sopiva. Kuten varmasti ymmärrätte jo ihan siitä, kun lähdettiin näyttää pelin alusta, niin jonkin tason spoilerin varoitus on kuitenkin annettava, mutta siltä ei voi mitään tarinavetoinen peli, what do you expect? Tuutte tietää vähän tarinasta. Käyttöliittymä näyttää tältä. Elikkä nyrgi, bootsi, fistit, kikit, suu, likit, silmät. Oh, kyllä. Se on siinä. Voidaan painaa tosta vaikka silmä, eli ögaa. Mennään kattelemaan Beni. Tjygää! Nimenomaan. Sitten voidaan tehdä vaikka näin. Missä nyklot? Some joker took my keys. I don't like that. Ja tosiaan mä voin vielä näyttää sen, että voidaan niinku klikkailla, jos me halutaan Beni tosta liikkumaan. Ja tosiaan, jos me halutaan sitten katsella noita potentiaalisia hotspotteja, niin muuta kuin shifti pohjaa. Ja nähdään sitten sitä kautta näitä hotspotteja. Ongelman sanon oikeastaan vaan tässä vaiheessa sen, että tämä on nyt pelin julkaisuversio, joka käsittääkseni ei ole vielä päivittynyt. Ensinnäkään kaikkia hotspotteja ei ole muistettu siellä sitten Double Finella ihan maalailla. Ups. Mä oon tässä nyt tosiaan tehnyt tämmöistä empiiristä tarkistusta, että löytyykö kaikki. Siellä tulee semmoisia pieniä ongelmia vastaan, varsinkin noiden tommoista vähän pikselikeskeisempien ongelmien kanssa, joten olkaa tietoisia siitä, koska valitettavasti ihan ei on mennyt niin kuin post-römsöö tää homma sitten vielä. Tää ei ihan niin mun mielestä semmoista hienostunutta työtä ole kuin vaikka Day of the Tentacle, valitettavasti. Vähän harmi. Open up. Kiskaa kiinni. Open up. No, jos ei käellä, niin vaikka jaa. Fixed your door. Look, I don't want no trouble. Just leave me out of this mess.
se vähän kyselee detaileja. Looks like you're out of customers. Yeah, you can't talk off with those well-dressed gentlemen. So what'll it be, Mac? Where'd everybody head off to? What am I, the cruise director? Maybe they're up on the Lido deck. Hyvä läppä. Yeah, well, what are you gonna do about it? What are you gonna do about it? No. You know what might look better on your nose? What? The bar. The boom. Now don't mess around with me. All right. I got your keys, but I don't know nothing. They had guns. They told me to stall you as long as possible. Why? I don't know. I don't know. I overheard them say something about an ambush up the road. What else? Nothing. Look, man, here are your keys, all right? Someone did say something about killing you and making it look like an accident. They didn't do too good of a job there, but why ambush the Polecats? I'd better get moving. No niin. Se on hyvä kysymys. Kyllä, se on todella hyvä kysymys. Jatkamme siis eteenpäin. Tuli tosiaan mainittua niistä pikkasen fyysisemmistä jutuista, mitä tässä tulee sitten vastaan Full Throttlessa. Ei onneksi mitenkään niin ihan hirveästi, mutta huomionarvoisesti kuitenkin. Niin nyt kun Ben sai avaimet kouraan ja päästiin taas kaksipyöräisellä tien päälle, niin päästäänkin sitten tekemään tuttavuutta ensimmäisen tällaisen pätkän kanssa. No one can stop me. But they try. Saatiinkin tommonen random eräjorma. Hey, ain't you the A-number-one polecat honcho? Yeah, and you're in my way. Well, get used to it, bud. When the Rottweilers hit the road, we own it. Elikkä nyt lähtee battle päälle. Serious. Someone's ambushing the polecats. No niin, esitetään vielä vähän läpyskää. Someone's ambushing the polecats. Oh, heavens! Whatever will we do? That does it. That does it. Come on, kitty! Let's get down! Down we herää, herää kysymys, onko se tehnyt jälleen meille mitään? No, ei, eli mä voidaan tosta hiirellä mä ohjailen tosiaan tällä hetkellä omaa prätkääni ja sit samalla lätkin tätä tolleen. Ja mä voin myös oikealla hiirinapilla vaihtaa jalkaan ja potkia. Tommosta niinku aika hassuhauskaa rämpyttelyä tossa voi myös käydä huonosti ja tommosia kohtia tulee sitten vähän niinku kuuluu tavallaan yhteen putseleen tuolla myöhemmin, että joutuu tommosta harjoittaa, mutta nyt niin kuin näkyy, niin kävi vähän huonosti Benille. Ei jaksa! Mä jotenkin toivon, että ne olis korjannut noita tappeluita tähän remasterointiin. No niin kuin sanottu, niin kun on se padin vaihtoehto, niin se on niin kuin, noi on siedettävämpiä sitten padilla. Varmasti. Tää on kuitenkin remasteri, ei niin kuin remake oikeastaan millään tavalla. Striimasin tämän viime vuonna. Niin se oli kyllä ihan hirveetä syöpää noin tappelut siinäkin. Joo, varsinkin sit kun niitä joutuu yhdessä vaiheessa vetää aika paljon ja sit siinä on vielä semmonen random elementti, mitä nyt ei halua sanoa, kun sun täytyy saada niin kuin, se tietty itemi. Ja se on tosi sillä lailla, fuck. Mut se on yksi niitä semmosia ongelmakohtia, mitä tässä pelissä tosiaan sitten on ihan noin niin kuin sanotaan pulmasuunnittelun kannalta, mutta niin, nyt palataan tuossa kohta puoliin. My editor better print these in color. Now I have to get you some help, I suppose. Well, I suppose. Quit moaning. I know someone around here who can fix anything. What are you? Hyvä ensimmäinen kysymys. Panic, and apparently a pretty good doctor as well. My name's Maureen. My name's Ben. Why did you hit me over the head, Maureen? You were in an accident. A reporter found you and brought you and your bike here. My bike? What have you done with my bike? Brought it back from the dead. Sort of like what I did with you. Need a little help getting it finished, though. How's it look? It looks better than it did, but you gotta help me out. The front forks are wasted, so you'll have to get some.
and someone stole my welding torch. Can you believe that? I can't finish without one. And last but not least, I patched up your ruptured gas tank, but you're out of fuel and I don't have any. Well, I'll let you get back to work. No niin. Jos olisi tarvetta, niin voitaisiin Mon kanssa vielä heittää tuossa vähän heitulla, että mitäs kaikkea me tarvittiinkaan, mutta ei tiedä mitään, kyllä meillä on homma hanskassa. Tässä vaiheessa myös tosiaan sitten ihan hyvä katsoa, että mitä kaikkea täältä löytyy. Toi on ihan kätevä ominaisuus. Otetaan sitä letku, otetaan siitä benchokanisteri ja yytsitään vielä vähän tuota kuvaa. Oh, that's me and my Uncle Pete. He took care of me after Dad split at this place he called the Mink Ranch. When he died, he left it to me. You're a mink farmer? Nah, that place went belly up long before Uncle Pete, it's mink but ranch. I still go back there when I need to get away for a while. Mut hei, meidän täytyy nyt tosiaan etsiä sitä. Se oli vihje, hint hint. Kyllä. Meidän täytyy etsiä tuolta uudet haarukat. Mikä etuhaarukka. Niin, etuhaarukat tuohon. Sitten pitäisi saada bensaa. Kyllä. Ja joku on pöllinyt se hitsipeli. Et sekin vielä. Niin, tai laitetaan vähän yytsiä, että mihin hittoista on päästy tai jouduttu. Listen, I've got to stop an ambush. Ambush? Really? Where? Somewhere between here and Corville. My crew is escorting some VIPs to the Corley Motors shareholders meeting. And there's an ambush waiting for them somewhere up the road. Rankka paikka. Rankka paikka, naiset ja herrat. Yeah? This is hard for me. I need... Come on, man, spit it out! Could you give me a ride in your car? I've got to stop this ambush. You're right. We have to get to the ambush, all right. But I'm afraid I'm without wheels at the moment. How did you get us here? Hitched. Well, I'd better take off. All right, drive safe now. No niin, hyvä kuulla. Jos kiinnititte huomiota siinä alussa, niin eikö se nyt ole... No eikä siinä... I call bullshit and bananas. Niin, ehkä ollaan nyt sillä niin luottavaisen mieliin ja kuvitellaan, että kaikki on ihan ok. Ei mitään. Tentään! Salvage. Thanks for the lift. Now I got a quote for you. Näin. Mutta nyt tosiaan jatketaan sitten meininkiä. Meillä on, nyt päästiin tänne paskaseen tuppukylään ihmettelemään. Tarkoitus olisi saada bensaa, etuhaarukat ja sitten Moon hitsipillit takaisin. Muutama mielestä löytyy, tuolla on meillä romuttamo, tuolla on yksi eräjorma ja tuolla on sitten bensatorni. Tämän kolmeen paikkaan pitäisi päästä, joten aloitellaan kuitenkin vaikka tuolta noin. Pystyis tossa käyttää shiftiä, niin katsoo noita hotspotteja tässä kartalla. Ei, tässä se ei toimi. Pitää vaan hiireillä ympäriinsä. Kyllä, tästä sen sijaan taas sitten se, se löytyy. Either someone's doing some welding down there, or we're talking about some very sub-code wiring. Ja tosiaan kun mainitsin aikaisemmin tossa, että pelissä on vähän enemmän tämmöstä niin kuin, sanotaan, niin kuin fyysistä rytmiä, keskeistä in the moment pulman ratkontaa, niin tässä sitten mun mielestä on hyvä tämä pelin alku loppujen lopuksi, kun me ollaan vielä vähän niin kuin tavallaan tutoriaalivaiheessa, kinda sorta, tämän pelin alku, niin tässä käydään läpi kaikki nämä tavat aika hyvin, millä niin kuin peli yrittää sitä heittää noita kapuloita rattaisiin, että homma etenisi. Joten... Sinänsä se antaa sulle tosi pienen alueen tässä alussa, missä sä sitten opetella, miten systeemit toimii. Ja monella tähän meni jo sillä niin kuin ihan, että what the fuck, mitä mun pitäisi tehdä? Viikkoja. Kyllä. Ja tosiaan niinku nyt näkyy, että joku kattelee tuolta. Tulee tää pätkä. Keskustelua sen kanssa. Mä voin tossa jutella sen kanssa. I'm a friend of Moe's. I need... Listen, I didn't take no welding torch. You hear me? I'm no crook. Ei kukaan sanonut mun nimissä vaiheessa. What do you want? Ja tosiaan... I got a guy coming to look at my yard. Niin, kuten tiedämme, että se on nyt siellä jossain tämä antaa semmosia niinku tosi hienovaraisia vihjeitä meille, että miten toimii, mutta ei kuitenkaan vie eteenpäin, missä mä tykkään jälkikäteen. Silloin aikanaan, niinku, kun mietti näitä juttuja, oli vaan se, että what the fuck. Ja sit se tuntuu niin tyhmältä, sit kun lopulta niinku hiffas, että mikä on se juttu. Mä itse asiassa muista, niinku, saiks mä tähän apua, mulla on vähän semmoinen kutina, että saattaa olla. En muista, whatever, siitä on aikaa. Eli niin kuin nähdään nyt sitten, että tuohon,
Puzzle solved. Tän. Jostain syystä toi oli vaan niinku siis selittämätön, ylipääsemätön problematska jo silloin aikanaan. This view defines true beauty. Yes. Mitäs tuolta kaapista voitais löytää sitten potentiaalisesti ensin. Tiirikka. En tiedä, vaikka olisi tarpeen joskus jääkaapista voitais löytää lihaa. Koska sure, why not? Why not? Ja voidaan mennä vaikka seisoskelemaan tohon. Tapahtuu näin. Kyllä aika tyylikäs tommonen kämppäri. Kyllä. Ja täältä tosiaan sitten löytyy näitä meidän Viliviikari taideteoksia, mutta myös Hizibili. Oh, it was just lying around. A pair of forks, a little gas, and we're set. Yeah. Word to your mama. Onks tossa niinku, mä oon kuullut vähän juttuja, että se on remasteroidu noi äänet. No, tai audio yleensä. Se on niinku sillä tavalla, se huomaa kyllä, että sanotaan näin, että varsinkin jos kuulokkeilla pelaa, niin siinä on semmoista tiettyä pehmeyttä. Koska siis tosiaan toi, kun otetaan täältä tää ystävämme F1, tuolta muuten näyttää sitten tää, se on ihan kiva, että se tuo lisuketta tohon, mutta siinä on semmoinen tietynlainen, se kuulostaa tavallaan, että niinku olisi huomattavasti ärhäkämpi kompura siinä vanhassa versiossa, että kaikki tuntuu vähän niin kuin olevan pikkusen siinä kuin särkemisen rajoilla. Ja siellä niin kuin tuntuisi ehkä enemmän, että siellä on niin kuin filteribingoa pelattu vähän niin, enemmän. Mutta on siis tosi hienovarasta niin semmoista. Hienovarasin mun mielestä niin kuin audioremasteri näistä kaikista, mitä Double Fine on tehnyt noista peleistään. Niin, tässä varmaan oli niin kuin yleensäkin, kun on nauhoitettu silloin aikanaan, ja sitten se kuitenkin piti saada mahtua yhdelle CD:lle. Kyllä. Se on se 650 megaa, ja kuitenkin tämä on tosi audiopohjainen ja niin kuin muutenkin visuaalinen peli, että kaikki nuo välidemot ja kaikki tuommoiset 3D-renderit, mitä tässä pelissäkin on, niin ne vie sitä tilaa. Mutta mitä mä kattelin, niin tämä on se 4,5 gigaa tämä remaster. 4,5 gigaa. Käsittääkseni ne on ihan alkuperäiset masterit kaivannut jostain. Joo, ja siis kaikki ääninäyttelijät ja lainit on samoja, mutta siellä on selkeästi on vähän putsailtu ja wavit on vähän korkeatasoisempia. Ja se on tietysti tosi hieno juttu, että on kaikki alkuperäistä, koska siis tosiaan meidän Ben Trotlen ääninäyttelijä Roy Conrad valitettavasti on poistunut jo keskuudestamme. Että kevyet mullat, hälle, hän on poissa. Mutta hei, jatketaan eteenpäin. Tuo täytyy bensaa me tarvitaan, tossa olisi näköjään lukko. Ja mut meidän lukkoa saada auki. Tältä näyttää sitten tuo inventaario-systeemi, joka on tuolla oikein Iirin korvan takana. Voimme sitä potkasta. Tuli ihan se suostunut potkaseen. Otetaan tuolta kuitenkin tommonen. Lukko auki, täältä tulee hauki. Ja otetaan lukko mukaan, koska ihan vaan saatetaan tarvita sitä joskus. Sitten seuraava tämmönen ongelmallinen mun mielestä, että nämä on semmosia niinku pulmia. Ne on hyviä pulmia, mutta se on niinku, jos sitä on sisäistä niistä systeemiä vielä, mikä Full Throttles on, niin Siis se tapa, miltä esitetään, niin se tuntuu sillä, että tässä ei ole hirveästi logiikkaa, mutta sentään tämä peli kuitenkin antaa sulle jonkin tason osviittaa nyt sitten siitä, jos me painetaan tässä remasteriversiosta shiftiä. Katsotaan, että täällä on vaan niinku joku tämmönen paikka. Tässä ei kuitenkaan ei tuu punaista pyrpylää tuohon ruksi ympärille, että täällä olisi jotain, mutta tuonne ylös pitäisi päästä. Meillä on bensakanisteri, meillä on letku, meillä on pornoa, meillä on piima, meillä on kaikki, joten ei muuta kuin kiivetään ylös ja impataan vähän bensaa. No. Oho, tuli hälytys. Hei, mitäs me tehdään? No, logiikka sanoo, että lähdetään karkuun, koska sieltähän tulee lentävät kytät. Kyllä. Elikkä ilmojen natsipaskat tulee paikalle kiusaamaan, ja me lähdettiin tuosta nyt Hanessiiviin, kävi näin. Ok, nyt siellä on parhaalla bentyylillä. Kyllä. Ben vetää semmoisen suht koht vahvan uppercut-juoksun aina päälle, kun on sen aika. Ne kävi tsekkaa, ohjata. Sitten Ben yhtäkkiä ilmestyy tuolta noin. Päästään muuten, jos haluaa, ihan tämmöisenä niinku pikapointerina tuplaklikkauksella pääsee suoraan sitten. Oliko se, muistatko, onko se alkuperäisessä tuplaklikkausta? Ihan salettipaletti. En muista. Tää on semmoinen toinen pulma heti tässä alussa, mikä pisti aika monet ihmettelemaan, että no mitäs vittua tässä pitäisi tehdä. Ja jälleen kerran, mun mielestä hyvä indikaattori näistä Full Throttlen niin kuin tosi kyseenalaisista logiikkapuzzleista, voi olla tosi montaa mieltä, ja mä oon kyllä sit vähän sellainen, että nää ei oo kauhean hyviä mun mielestä suoraan sanoen. Nää on siedettäviä. On just jälkikäteen.
No, mut ei niistä parhaimmista ole missään tapauksessa. Eli meidän pitää tosta tikata noin. Ja me mennään tonne piiloon, koska se ajatus ilmeisesti on kuitenkin tässä se, että kun tän olisi voinut toteuttaa sillä, niin kuin, tää olisi tarvinnut vähän enemmän visuaalista osviittaa siihen, että olisi ymmärretty se, että okei, noi poliisit näki, että sieltä hävisi joku, mut hetkinen. Silloin jos sieltä juoksee pois, niin ne osuisivat, että okei, joku juos pois, mutta... Niin, jos sä olisit venannut vähän kauemmin, niin jos sä olisit vähän jäänyt pyöriä siihen, niin olisi tullut siihen ja väläytellyt vähän noita valoja siinä, niin se on niin kuin se vihje siinä. Tässä on niin kuin siis omia ongelmiaan. Mm. Just sen, tämä ei niin kuin missään tapauksessa mikään täydellinen voitan klikki ikinä ollut. Ei. I don't see nobody. He must have run away. I think he's good. We would have seen him running from the air. He must be hiding up in the tower. We got him treed. We got him treed. Tässä vaiheessa voitte lähteä kahville, koska noi eräjormat jää kyllä tonne sitten ihmettelemään vaikka kuin pitkäksi aikaa, mutta ne jätti meille tohon niitte kiesin. Howard's Led. Ota se alle. Trust anything without wheels. Hyvänä esimerkkinä tässä vaiheessa sitten jos me otetaan tää mainittu. Sanotaan, että et ole pelannut koskaan aikaisemmin ja sä oot sillä, että mä voisin tsiikailla vähän, että suht olennainen ongelma kuitenkin, mikä voi tulla vastaan, mikä on kuitenkin hyvä ottaa huomioon tässä vaiheessa, on se, että jos mä klikkaan, sä et näe, mikä se hotspotti on. Niin. Tuossa lukee Hoversled. Ja jos me painetaan tuolta, et sä välttämättä edes tajuisi, että tuossa on ehkä useampikin noita hotspotteja. Siinä on toi Hoversled. Niin, palaamme tähän myöhemmin, koska nyt kun mä pistän suurin piirtein näille airueille tuo hiiren kursa, niin täällähän on gas cap. Elikkä totta kai me täytyy se ottaa sieltä. Kuulostaa loogiselta, mutta jos sä oot pelannut Full Throttlea aikaisemmin, sä et voi niinku välttämättä, sä et oo niinku siis puolueeton, kun sä sanot, että se on niinku looginen juttu, niin, koska siis sä tiedät, että sä muistat. En missään tapauksessa ole niinku puolueeton puolustaja tässä näin, mutta... Anyway, me saatiin sieltä bensatankki auki, mitä jos lyödään sinne vaikka tosta vähän putkeen, otetaan meidän chanisteri esiin. Ja sitten klassinen, kaikki jotka on nähnyt joskus, miten bensaa lainataan kaveriautosta, ei muuta kuin... Varmaan ainoa niin peliaiheen pulma, missä mun automekaanikko Broidi on jeesannut. Reinforcements, motherfuckers. Oh, good. You get this from the gas tower? Not exactly. Just a pair of new forks and we're on the road. Pitää paikkansa. Not exactly. Nimenomaan. Noniin, eli pitäis vielä saada lehaarukat. Eli käydään vähän yytsimässä, että potentiaalisesti toi romuttama voisi meitä siinä auttaa. Niin kuin tuli mainittu aikaisemmin, päästään tämmöisiin niin kuin pikselipulmiin jälleen kerran tai sitten tämmöisiin ongelmiin, joissa välttämättä sitten toi hotspottien maalaus ei auta. Tämä oli mun mielestä hyvä puzzle. Niin siis. Tämä on hyvä, tässä on järkeä. Tässä on hyvä, tämä on itse asiassa näistä tämän pelin alun pulmista ehdottomasti se järkevin. On silleen, että okei, tuolla ketjulla saadaan ovi auki, mutta siis tietysti jos mä nyt niin kuin haluaisin lähteä sinne, ei onnistu. Run. Jos mä kävelen tosta, niin fuck, kävi huonosti. Täältä löytyy sitten Rolling Door. Painetaan tosta noin. Se ei edes maalaa sitä kohtaa. Tää on taas tämmösiä niinku ylimalkaisuuksia, mitkä voi tehdä varsinkin vasta-alkeille tämän pelin pelaamisesta vähän ikävää, jos ei sit ota vaan niinku hattua kouraa eli walkthroughta niin käyttöön. Ja se ei oo häpeä, koska tää peli on kuitenkin se, mikä kannattaa pelata ihan ton storyn kannalta. Eikä niinku siis aiheuttaa itselleen semmosia juttuja, että alkaa vaan syyttä suotta turhauttaa mun mielestä. Reits kuittaamaan niin sen takia. Niin. Se on sen arvoinen peli kuitenkin. Kyllä, samaa mieltä. Koska tosta alta löytyy a latch! Ihmeellisiä tommosia niinku siis... No latch. This should be easy. Mikä takia tuota latchia ei ole laitettu tuohon niinku erikseen? Sepä se. Tosi hyvä kysymys. Ja mä luulen, että varmasti päivittyy ajan saatossa. Mutta joka tapauksessa nyt, tää on siis järkevä. Meidän olisi pitänyt olla remasteroimassa tuossa. Niin olisi. Mä oltaisiin kiinnitetty enemmän huomiota näihin tämmöisiin asioihin. Ja nyt, mutta tää on semmoinen niinku järkeenkäypä. Hyvä, selkeä, mikä taas sitten tässä remasterin kannalta, niin tässä se varjopilvi, tämän
muuten fiksun pulman yllä on just se, että se ei sit taas toi peli, tää versio ei näytä, että hei, tossa on toi niinku, tossa on se avain tähän pulmaa. Mm. Varsinkin, jos sä luotat tosi paljon se pelkästään siihen maalaamiseen sitten niinku jälkikäteen, niin toi vähän kusee sun muroihin kyllä sitten. Se tekee just näin. Tuo on tommoissa niinku valokeilassa tossa. Just the kind of forks I need. How handy! Right on top. Oho! Sieltähän ei siis välttämättä kannattakaan lähteä ottaa mitään. Harvinaisia hetkiä, kun oikeesti nähdään Benin silmät. Jep. Se on bad dog. Bad doge. Ja bad doge heippasi jonnekin tonne omille teille, joten meidän kannattaa ehkä käydä vähän katsomassa, että voitaisko me jollain tavalla edesauttaa ton dogen sanotaan niin poistamista yhtälöstä, jotta päästäs eteenpäin. Katsellaan vähän, että mitä täällä esimerkiksi tapahtuu. No siellähän se kusimulkku näyttääkin oleva vittuilemassa ilmalle. Onneksi meillä on tuota lihoa. Heitetään tuonne kiesiin vähän miittiin. Siellähän se koiruliini sitten menikin naatiskelemaan, joten otetaan takapakki jälleen kerran vähän semmonen niin kuin hotspotti keskeinen. Niinhän sitä luulisi. Mm. Mutta pelataan varmon päälle. Elikkä tuolta löytyy tommonen hotspotti, mikä saattaa mennä ohi, mutta muistakaa, tää on seikkailupeli, klikkaa kaikkea, muista shiftia, katsella aina silloin tälle, jos et ole koskaan pelannut. Nimittäin peli sisältää hiiriharavointia. Kyllä. Pitäisi olla siinä niinku myyntipuheessa samantajan. Nimenomaan. Tuodaan tuolta nimittäin tommoista vehettä vähän lähemmäs. Tuolta painetaan skablamo nappia. Vastaa tätä vähän. Siellä. Ei se mennyt enempää. Nyt tungitaan se jonnekin puristimeen, tehdään siitä kuutio. Ei tehdä. Petan ei tarvii nyt niinku yhtään suuttua tai vihastua meidän hommista. Mut me jätetään kuitenkin putsch sinne heilumaan. Seita. Hypätään alas täältä, kunhan tuo Benilation vaan suinkin suvaitsee sieltä. Saapua taas paikalle. Hitaan puolesti nyt vauhtio masinaa, poika. Eli koira on pois päiväjärjestyksestä. Räs hakee tuolta sitten tarvittavat haarukat. Babu. Nice forks. Where'd you find them? Right next to the knives and spoons. Well, that's it. Wait outside for a minute and I'll finish you up. I'm working on a surprise. I hate surprises. All right, here she comes. I hate surprises. Am I cool or what? You're amazing. I should crash that thing every day. So what's the surprise? Oh, just your average everyday pre-regulation destroyer class solid fuel recoil booster. You're serious? Yes. But only the vultures. I have my connections. Now, are you gonna try this thing out or not? Ooh-wee. Wish I had a camera. I wish I had some way of paying you back. Just beat it, will ya? You're scaring away my regular customers. Bye, Mo. Send me a postcard from the ambush. Kiitti, man. Ja about kerralla näihin tunnelmiin pöräytetään sitten Full Throttlen pätkästä poikki, koska tästä sitten seuraavat vaiheet olisi taas semmoista hyvin niin kuin välipätkä täyteistä, tulee paljon storya, alkaa tulla sitten niin kuin käänteitä, vauhtia, vaarallisia tilanteita. Nyt tästä seuraavasta sitten toi juoni lähtee tosiaan, nyt lyödään sitten niitä kierroksia lisää. Tämä alku on mun mielestä semmoinen hyvä, saadaan päästään siihen niin kuin fiilikseen. Niin, toi on vähän melkein se tutoriaalipointti, että tossa sä pääsee, että voi lähteä tosta kaupungista mihinkään, kun sä saat hoidettua ton homman, ja sitten sun pitää oikein sisältää just noin puzzleet, mitä sä tossa niin puskee tuohon eteen, niin nyt sä voit vaihtaa paikkaa sitten tuossa noin ja useimmille henkilöille ja sitten on niinku puzzleja, mitkä vaatii asioita eri paikoista. Ja nimenomaan. Ja tuossa on se just, että niinku hyvässä ja pahassa just nimenomaan pelillisesti toi peli vetää aika hyvin noin kortit tuossa alkuvaiheessa pöydälle.
hyvässä just sit taas toi audiovisuaalinen toteutus, toi niinku fiilis, kaikki noi hahmot, toi tosi upea niinku graafinen ulosanti, loistavat ääninäyttelijät, kaikki pääsee myös niinku hienosti estraadille heti pelin alussa. Mut niinku tuli tässä sanottu, pelillisesti tässä on ollut jo alkuperäisestä versiosta asti omat semmoset niinku kyseenalaiset puolensa, ja niinku sanottu, tää remasteri myös on sitten joiltain osin vielä vähän tämmönen niinku vaillinnainen, se ei oo, ei oo siis niinku ihan sitä priimaa, mitä esimerkiksi Day of the Tentacle oli. Se Grim Fandango oli tosi hyvä remasterointi, mutta se oli muutenkin tosi vaikea peli alun perinkin, niin siis remasteroida yleensä. Miten sä voit remasteroida yleensä, kun se on jo valmiiksi niin 3D-periaatteessa? Joo, se oli 2D-taustaa. Niin, sun pitäisi piirtää ne kaikki 2D-taustat uudestaan ja kaikki tämmöiset. Kyllä, problemaattinen tapaus. Dave Tentacle oli tosi helvetin laadukas niin just se, että ne on piirtänyt sitä niin uudestaan periaatteessa. Ja siinäkin on se sama, että ne oli kaivannut jostain naftaliinista niitä alkuperäisiä audionauhoituksia ja remasteroinut niitä ja kaikkea tämmöistä. Niin kyllä mä kieltämättä odotin vähän parempaa täältä Full Throttle remasteroinnilta. Mutta... Joo, tässä on jotain juttuja semmoisia, että siis okei, nämä on niinku, sanotaan päivityksellä korjattavissa suurin osa, mutta ne ei nyt ikävä kyllä ole julkkariversioon päässyt. Että kyllä tässä niinku jatkotyötä nyt sanoisin, että jonninmoisesti siellä Double Finella on. Kyllä se nyt vähintään tulee hommattua ihan vaan ton kommentaari. Moodin takia. Kyllä. Ne on kyllä helvetin hyvin. Kaikissa Double Fine peleissä on helvetin hyvin tehty nuo kommentaarihommat. Ja sit kun sä oot pelannut sen pelin läpi ja sit sä haluut niinku vaan kuulla vaikka mitä mieltä Tim Schafer tai muu vastaava pelin tehnyt on ollut mieltä näistä ja tälleen näin. Siinä on kyllä hyvää läppää ja kaikkea tämmöistä niinku mielenkiintoista faktaa, mitä ne heittää noissa. Kyllä. Sieltä tulee mielenkiintoista tavaraa ja nämä on kyllä semmosia pelejä. Mun mielestä se on kuitenkin hienoa, että Double Fine Schafer-kumppaneen on saanut Grim Fandangon, Day of the Tentaclen ja sitten nyt Full Throttlen niinku uudelle yleisölle ja uusituin graafisin kommervenkein ja audiovisuaalisin. Niin. Kilkkein, ja nämä on kuitenkin semmosia pelejä, mitkä tänäkin päivänä edelleen pysyy kuranteena. Nämä on niinku tuon tarinansa osalta hyvinkin niinku ajattomia pelejä. Ja nämä on kestänyt sillä tavalla hyvin, että mä kyllä niinku melkein lasken nämä ihan siis yleissivistyksellisiksi tuotoksiksi. Ja sitten se vielä, että kun nämä saa semmoiseen niinku reilun kympin hintaan kaikki, jos ne on saa alennusmyynnissä, niin varmaan vitosella. Niin, nyt saa. Niin. Mä striimasin sen alkuperäisen Full Throttlen, niin mä jouduin kaivaa sen CD-version. Kävin Vantaalla kaivamassa laatikoita läpi, että löysin mun alkuperäisen CD-version, koska sitä ei saanut mistään kokista tai Steamista tai mistään, koska ne oikeudet oli vaan hukassa silloin. Ja sitten mullekin tuli tosi monta kyselyä sen jälkeen, että hei, missä sä kaivoit tuon Full Throttlen kaapista? Aivan. Ja sitten damn it, että mäkin olisin siellä, niin kuin, siis porukka halus Full Throttlea pelata, mutta sitä ei oikein vaan saanut mistään. Se on hyvä, että näitä tulee tälleen. Joo, ja siis uudelleen on... niin kuin siis saatavaksi. Joo, ja siis mun mielestä LucasArts, tai no siis Disney, ja kuka siellä nyt niitä oikeuksia sillä tavalla hallinnoi niin kuin käytännön tasolla, niin on tehnyt mun mielestä hienoja kulttuuritekoja, että vaikka kaikki pelejä ei ole remasteroitu, niin esimerkiksi Sam & Max Hit Road, The Dig, Indiana Jones seikkailut. Veikkaan kyllä, että Digi voisi olla kyllä niin kuin tulossa. Joo, no siis The Dig, mitä mä tarkoitan, on siis, että nämä pelit on saatavilla muun muassa Gogissa ja Steamissa nykyään taas, siis sähköisenä versiona. Niin. The Dig, mun mielestä semmoista niinku kympin luokkaa on nämä, mutta LucasArts on tuonut samalla tietysti kaikki X-Wing vs. TIE Fighter, X-Wing, X-Wing Alliance, jne. Sitä niinku LucasArtsin klassisinta linjastoa on tuotu niinku saataville sellaisenaan siinä muodossa, missä ne on tälläkin hetkellä olemassa. Mutta esimerkiksi, että katsot The Digia, tai Sam & Max Hit Roadia, ihan samalla lailla kuin näitte nyt sitten, kun mä F1 painelin, että miten niin Full Throttle on kestänyt aikaa, niin mä sanoisin, että sama kyllä pätee myös näihin vanhempiin peleihin, jos ei remastereita ole vielä olemassa, että kun se grafiikka on semmoista vähän niin kuin tietyllä tavalla niin kuin pelkistetympää sarjakuvamaista grafiikkaa, se kestää aikaa huomattavasti niin se paremmin. Se skaalautuu paljon paremmin muutenkin. Joo, se on vähän niin kuin sillä lailla, että pikselit ei ole niin pehmeälinjaisia. Nee. Big whoop. Koska se on se story, ne on ne hahmot, se on se dialogi, se on se läpänheitto, kaikki tämmöiset asiat, jotka on, kuten sanottu, ajattomia. Ne on sitä niin kuin klassisia draaman ja Le Grand Comédien aineksia. Ja hei, semmoista on nelinpelin Le Grand Comédie et Tragédie. Tänään katsottiin Full Throttle Remastered, niin kuin sanottu, vähän on vielä noita niin kuin hiomattomia kulmia tässä teoksessa saatavilla, mutta silti, niin kuin sanottu, kuuluu yleissivistykseen, vaitan mä. Kuten myös kuuluvat, Mika,
Jason 4 peli Full Throttle Remastered nähään tiedon valta teillä.